Moi, se olisi täällä taas Lakkonmai, niin nyt minun kaveri pelaa Klapstehtiä. Tässä ei sitten näe naama, tää on screen. Totuttelee näin pienellä kännykällä. Mulla on niinku tuplamäisen. Niin onkin. Miekin jo hankkia honoa. Jos mä pääsenkin jotain 24, niin tulee vaan niinku, että... Elä paina ennen tätä kelta. Jos se perustettu. 10. Minä aina, tuo on niinku joku refleksi mulla. Nyt tekee jotain pilaa tässä. Ui, se oli lähellä. Siis mitä se voi, miten me voi pelata? Eero saa tuon koinssin. Mistä? Joo, me on muistakin kerran saanut practice-modin. Se on mulle. Kuinka vaikea nyt tekään tässä? Mie en oo pelannut päivää sitten mie vähän muut tee kännykällä aivan hullun surkeasti. Oikeesti mikä tässä on? Jäähän. Mulla ei nyt refleksistä. Eihän. Ehkä. Niin, ei. Niin, se voit kyllä päästä tähän. Se oli niin lähellä. No niin, nyt. Mikä tässä on? Siis mikä tässä on niinku? Mulla on varmasti joku kohtaus, että ei saa mitään tehtyä. Tiedätkö mitä? Siis tässä kuuluu sun ääni, mutta tiedätkö mitä sun naama ei näe, koska tää on screen ja odottani toi screen. No niin, kato. 24, 25. OK, 26. Pikkasen niitä saa. Joo, mie pääsin 27, jos oikein muistan. No niin, Jaro. Kuka sä oot? No oon. Joo, oot Jaro. Joo, ottanut mun Joo, kaikki nyt kuulee sun nimen. Joo, hyvä. No voi perkele. Mikä sun nimi oli? Mä en muista sun nimeä. Lakkonmai. Niin, sun täytyy tehdä joku parempi nimi. Ei, toi on harva. No, kaikki. Nää luokkaista aina. No joo. Miettii ja monia, jotka tietää. Mie nyt vaan Kertone, hei! Mulla on tällainen kanava, hei! Nyt tulee tikkaamaan. Kattokaa! Olispa järkevää! Joo, mä oon järkevää. Itse tekee sitä voittoa nyt. Oh fuck. Mulla on kyllä oma kanava, kun mä en tiedä mitään videoa. Kantti aloittaa mun pikselillä. Niin kantti. Meikä aloitti silloin, se on vähän. Mutta sitten vasta... No sitten vastaa niinku johonkin hyvempään. Jero on se niinku... Vedää jotakin tuossa... Meitä on 4 porukkaa. Jero, mikä sun kanava oli? Mä en sanonut. Mä oon vaihtanut sen nimeä. Mulla on niinku sama profiili. Ei kantti sanoo. Tiedätkö minkä takia? Koska sä saat enemmän tilaa. No joo, mä en kalon kyllä Lakkonmai. Mä oon postannut Lähtee. Okei, no niin, nyt. Junnu, Gamer, GT, aika paska nimi. Joo, niin on. Tai no, nyt Junnu me GT. Niin, me pelaa vähän Groovia ja sitten nykyään... Tässä on mennyt 4 minuuttia, No, me ollaan vetty eka mutta eikö se tukki ne musiikit tulee vaan siinä aivan hullu hyviksi? Me ennen tätä Groovia paljon pelaa, mutta niinku ihan syöpäpeli nykyään. Nyt me vaihon MC. En tiedä miksi. Juu. MC Minecraft. Pixel maailma. Jee! Sanokaa moro. Moi moi. Moro. Moi moi.